Nyt saat kuulla jännittävän tarinan Mario-veljeksistä. Nopeasti nyt! Moi, antaa vetää! 1 ja 2! Tai tallon teidät littanaks! Nyt säikäytänkin koopakonnat kunnolla. Karkuun! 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 Tuli kumma kärvintää, kilpimpi! Voi ei! Minun sieneni ovat loppuneet! Mankuvat makaronit! Mutta ei välätää! Vähän syvemmällä kasvaa varmasti jossakin sieniä! Minulla ei ole yhtään sieniä! Minun turvaava voimani kyllä puristaa hänet kokoonsa! Katsokaapa vain! Jos käännät kasetin, voit kuunnella tarinan uudelleen. Eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin. Ole hiljaa ja anna suolakurkkua jäätelöni päälle.